linjalla pitää. Sani oikein eri yli. 6. Jarro Sanivalta oikein loiva yli. Kirraa 2. Oikein yli puolen. 41 yli. Tolko kulmit oikein puolella kirraa yli. Heittää. 2. Nyppy oikea laita. 6. Vaten täys miinus ja nyppy oikea laita alas. 91 oikealle Jarro huomio. Aukko puolittainen K. 2. Puolittainen loiva yli. Lopussa hyppää alas. 3. Mene. Nyppyltä nyt oikein helppo. Älä pidä. 15. Kapeen Sani oikein loppuun jatkaa. Nyt oikein helppo kääntää yli. 3. Siinä on hyppy oikealla heti pitmän eri kirraa yli pidetään. Jatkaa. Oikein tolpan alas. Aukee puolipitkä. Ja Jarro nyt oikein eri yli kirraa. Kivi oikein pois. 2 vasemmaita. Sani oikein eri yli soppuun. 15 nyppy oikealla tavallen täys. Jatkaa liimaa hyppy keskeltä kokkos. Hyppy oikea laita ja nyt otan oikein loiva. Lopussa tolppa. Kirraa 2. Hyppy nyt oikein ripinää. Jarro 2 heilua tänään alas kiviin. Jatkaa. Lopussa oikein helppo yli minä. Jarro 15. Mittainen K. Kirra usko. 3. Autopulmit oikein eri. Älä kääntää. Korja kirra oikein jäämä tolppa pidää. Jatkaa tosi pitkälle plus. Lopussa kääntää yli. 150 yli. Tarkka haet kapeen nykyään oikein eri. Älä jatkaa. 30 plus. Lopussa kirraa yli. Aukee. Otan enemmän nuoleen. 31 yli oikealle. Puolipitkä oikein plus. Nuoleen. 4. Pitkä oikein eri sisästä. Lopussa yli. Minä. 120 yli. Hyvän oikea laita. 9. Oikein täys minus. Nuolen 2. Liimaa hyvän oikea laita. Yli vasemmalle. Nyt panen älä. 171 yli. Viimaa nyt pata voima yli. Rapid lyhyt oikein yli. Huomio 90 yli. Heti on oikein helppo. Virtuaalisikaani. 150. Pite. Hyppy 7. Häilyvän yli 6. Mene, ota helppo nuolen. 4. Nyppy vasemmalta 3. Nuole oikein eri yli minä. 3. Nyppy keskeltä. 90 yli. Huomio. Stoppaten voima. Yli kirraa 3. Pilta tolvanen K. Kirraa. 9 yli. Pikkuinen vasen laita. 8. Tarkka pikkuinen kun jalkossa oikein eri älä kirraa. Polkit oikein yli. Jatkaa. 3 täys miinus yli. 7 yli. Jarro pikkuinen vasen plus kirraa. Älä pidä. Heti nyppy. 3 stop. Nyt vain helppo eli 15. Oikein K. Nuole piettää. 2. Huomio. Nyppy. Snadi oikein täys. 5. Jarro nyt pitää liukas mitlaan kirraa. Ja oikein täys. 5. Siinä on vain tarkka Sani vain eri yli. Pidä sukkuun puolipitkään eri älä kirraa. 3. Nyt oikein helppo älä. Jatkaa liimaa oikein loiva eli pikko sukkuun. Heti liukas on. 2 nyppy ja vasemmassa älä. Kirraa lopussa yli. Tarkka 4. Kapeen pikkuinen 15. Kierrä tolpa oikealla kirraa yli. Minä. 100 yli. Tarkka tolpan aukko nyt oikein helppo yli. Paha soppu. 130. Vasen loiva yli. Nuole. Muista 4. Aukko Sani oikein loiva yli. Nuole. 4. Vasen täys minus pidä 2. Siinä on hyppy ja. Oikein eri. Minä. Ja. Hyppy oikealta huomio 3. Pikkuinen oikealta 2. Aukko heittää polven M. Aukee.
oikein täys. Ja hämää Sino hyppäämään oikealla 4. Liukas kulkikki oikein helppo puoli tänään. Huomio 3. Stop Silvelle 3 eri yli. Kirraa 15 kolmatta noperisteys vähän tilaa. Ja lyhyt oikein yli. 7. Lopussa täysyli. Jatkaa. Oikein täysyli. 5. Onko oikealla tänään 2. Pitkä luovu pitää. Jatkaa huomioon. Jarru nyt 5. Häivä oikein yli alas. 4. Menee tosi helppo pidä. Ja puolikki oikein on nuolet lopussa kääntää yli. 250 yli. Huomio, lopussa oikein stop 4. Vasen pidä kirraa sikani lyhyt, vasen oikea, vasen tiukka. Lopussa tolppa. Oikealle.